Terve! Minä olen Janne Hartikainen, koulutukseltani erityisluokanopettaja rehtori. Olen myös Deep Lead vastuuvalmentaja ja nyt matkalla aamuuinille. Deep Leadin eli syvän johtamisen valmennusohjelma on tutkitusti Suomen vaikuttavinta ja se on rakennettu tieteellisin menetelmin. Sen ytimessä on hyvä johtamiskäyttäytyminen, jota on luottamuksen rakentaminen, arvostuksen osoittaminen, innostuksen luominen sekä oppimisen mahdollistaminen. Luottamuksella ja arvostuksella rakennamme psykologista turvallisuutta ja innostuksella ja oppimisella mahdollistamme muutoshaasteisiin vastaamisen. Valmennusohjelmassa panostetaan yhdessä oppimiseen sekä tiedon konstruoimiseen aiemmin opittuun. Minä olen Janne Hartikainen, toivottavasti juuri sinun valmentajasi.